Ensimmäisellä paukulla tyylikkästi mahtaan sääntöjen puitteissa kolmalla vedolla siis Noora Toivo. Hänen sisäpuolella on Mia Kuikka, joka aloitti erittäin vauhdikkaasti, on ottanut melkein Noora Toivon jo kiinni. Tullaan sitten Tavimaisen kaarteeseen ja kun se on ohi, niin 100 metriä matkaa maaliin. Mia Kuikka, Noora Toivo, sinne kärkikaksikkoon. Mia Kuikka on kuitenkin sen edellä puolella viimeinen suora, sitten 2 aikaa ja siellä jäljellä Kuikka johtaa viimeinen äärellä. Tuossa Noora Toivo tulee taistella ja ottaa kokoilla. Minä ottaa Noora Toivo, tulee ensimmäisenä Mia Kuikka kakkosena. Ella Räsänen, Tampereen Yliviikko, viimeinen paikka painottuisen 200 metrin hopeamitalisti. Nyt 400 metrillä. Rata 6, Emma Nilaa, ja radalla 7, Emma Agerbier, Ruotsi, Sverige. Ulkoradaltaan ruotsalainen Agerberg aloittaa hyvin. Räsänen on ottanut jo lähes Ennamilahdin kiinni ja saman tien kaarteessa sääntöön hänen ohitseen johtaa selvästi kilpailua. Kun painetaan tätä suoraan ja arvoisa yleisö johtaa varmasti toivovat kannustusta ja siitä saavat kun Ella Räsänen johdalla meidän kaarteeseen. Näin pääsevät naiset matkaan. Shola ottaa alun erittäin vahvasti ja ottaa sinne edellä menevät. Eli Toivonen kiinni. Shola tulee kaaretta aivan ylivoimaisesti ja tulee tänne etusuoralle ykkösenä. Hyvä yleisönä. Ensimmäisenä on Shola. Lähtee etusuoralle. Myöskin mukavasti siellä. Annina Laitinen ja Ruotsiin. Josefin Magnusson Shola ykkösenä, Magnusson kakkosena ja sitten ja näin päästään ensimmäisellä paukulla matkaan. Ella Michael, Lotta Harala, Milja Kuikka, Mua Hjelmer ja Noora Toivo radalla. Mua Hjelmer Ruotsin joukkueesta näyttää ottavan vahvemmin tuon alun. Myöskin Milja Kuikka tulee hyvin mukaan ja saa siihen myöskin Ella Michaelin, Lotta Haralan, Noora Toivon. Tullaan tänne etusuoralle. Ruotsin joukkueen johdossa siirrytään sisäradalle. Ruotsin johdossa. Ja sitten vahvasti tulee sieltä Meri Toivon ja Lotta
johdattaa siellä Sanna Aaltonen, mutta hänen edellään on kuitenkin vielä, katsotaan, että tullaan tänne etusuoralle, Ruotsi kuitenkin kärjessä. Annetaan aplodeja Ruotsin kolmannelle jossa ja sitten Sanna Aaltonen. Hienoa, että Ruotsi on jo siellä kaarteessa viemässä joukkoaan. Ja sitten tullaan ankkurit matkassaan. Ruotsi kärjessä Elin Moraittiin. Ja sitten näyttää tulevan kakkosena Ella Räsänen on tuolla kolmantena ja ottaa vahvasti kiinni. Emma Milanen, eli nyt tällä hetkellä Ruotsin naiset ovat tässä jo varmistaneet voiton. Sitten Emma Milanen 22-vuotisten naisten viestinviejänä ja Räsänen naisten ykkösjoukkueen viestinviejänä. Ja sitten tulee Suomen 22-vuotiaat ja vielä 17-vuotiaat kaksi. Pitoisyydessä Ville-Pekka Kapu. Naisten viimeisessä alkueessa alkaa loppusuoralle Rantanen ylivoimainen. Sitten tilastokat menee tässä erässä Taurilla Ahtaan kiinni tuossa rannassa viimeinen paikassa vielä toistaiseksi yksi joka on edessä vielä naisilla. Ja Rantaa ottaa sitten. Hyvin se suuri tulee tässä erävoittoon. Ja Vahtaan kakkonen ja tiukasti. Okei, mitä ymmärrän näitä.